Moikka taas kaikille ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Viime jaksossa jäimme jännittävään kohtaan, kun tutkijat huomasivat tarvitsevansa onni-astronauttia. Katso, mittarin lukemat eivät voi olla väärässä. Sitä näyttäisi löytyvän sieltä, missä se lippu on. Niin, mutta missä se lippu sitten on? Niin, tutkijat olivat löytäneet kuusta jotain ja he tarvitsivat nyt onnin apua. Se on jotakin elävää ainetta, mutta meidän täytyy löytää se. Niin, tai muuten tuokin laite on turha. Katsokaa nyt tätä, se toimii täydellisesti näytteitä varten. Huomenta, mummo ja vaari. Miksi olette niin vakavina? No tuota, kun onnivaaria pyydettiin vähän auttamaan avaruuskeskuksessa. Niinkö? Kerro vaari lisää. Juu, he tarvitsevat ilmeisesti apuani. Heidän pitää tietää tarkalleen, missä se lippu on pystytettynä. Tiedot ovat kadonneet. Itse asiassa minun täytyykin jo kiiruhtaa. Lupasin, että menen sinne heti. Voi vaari, kun voisin tulla mukaan. Niin, mutta sinulla on koulua. Nähdään illalla. Selvä. Nyt sinun täytyy kyllä kiirehtiä. Jaahas, mitähän he ovat oikein kehittäneet? Oho, mikäs tuo oikein on? Teknologia on todellakin mennyt eteenpäin 50 vuodessa. Terve! Terve! Sinä olet varmaan astronautti Onni. Sinua onkin odoteltu. Juu, kyllähän minä olen. Mihin minun pitää oikein mennä? Ja mikä kumman laite tuo on? No, tällä kerätään tietoja avaruudesta. Hei, tule tänne! Sinä olet varmaan Onni. Odottelimmekin jo sinua. Juu, tarvitsette ilmeisesti apuani. Kyllä, varo tuota vaunua. Sen tielle ei passaa mennä. Odota, laitan oven kiinni. Selvähän se. Oho! Tuo on uusinta uutta, mutta tarvitsemme sitä pian. Heti jos vaan löydämme sen, mitä etsimme. Mihin tarvitsette minua? Tästä ei sitten saa hiiskua kenellekään, lupaathan. Totta kai. Mitä se on? Olemme löytäneet kuun pinnalta jotakin. Se on jotain elävää ainetta. Emme vain tiedä mitä. Niinkö? Kertokaa lisää. Uskomme, että se aine sijaitsee siellä, mihin jätit sen lipun. Mutta emme ole varmoja siitä paikasta. Vain sinä tiedät sen. Miten tiedätte aineesta ylipäänsä? Näiden laitteiden avulla minä olen kehittänyt ne. Ja nyt aiotte mennä uudestaan sinne. Mutta kuka sinne menee? En minä voi enää mennä. Ei sinut tarvitsekaan, me menemme sinne. Me olemme juuri valmistuneet astronauttikoulutuksesta. Selvähän se. Mitä minä sitten teen? Sinun tehtäväsi on kertoa meille, mihin meidän tulee mennä. Lähinnä sen, mihin laskeudumme raketin kanssa. Tarvitsemme tarkat koordinaatit. En tiedä enää, osaanko neuvoa. Kaikki on niin muuttunutta ja niin kehittynyttä. Osaat varmasti kertoa, missä se lippu sijaitsee. Tottahan toki. Onko tuo avaruusraketti jo valmiina lähtöön? Tuota pikaa. Takaisin kouluun. Tiedättekö mitä? Vaari pyydettiin takaisin avaruuskeskukseen. Akseli, tulisitko vähän tänne? Tiedätkö, luulen, että se on salainen projekti. Siitä ei ehkä kannata kertoa kaikille. Okei, Joupe, taidat olla oikeassa. No niin, missä olinkaan? Mennään seuraavaan aiheeseen. Tiedättekö, mistä kaikki sai alkunsa maapallolla? Aune, tulin takaisin. He pyysivät, että auttaisin löytämään sen lipun. Joudutko menemään avaruuteen? Et kai. No en toki. Minun pitää vaan kertoa heille, mihin heidän täytyy laskeutua. Onneksi. Pelkäsin jo, että joudut laittamaan avaruuspuvun jälleen yllesi. Niin, sanotaan, että aluksi oli alkuräjähdys, josta sitten alkoi syntymään elämää. Räjähdyksen ansiosta maahan alkoi syntyä elämää, ja siitä saivat kaikki lajit alkunsa. Elämän perusedellytyksenä oli energia, hiili ja vesi. Ilman niitä elämää ei olisi voinut syntyä. Hetkinen, onko mittarissa jotain vikaa? Se näyttää jotain kummallista. Kuun pinnalta tuli jälleen hälytys jostain eloperäisestä aineesta. Tämä täytyy selvittää. Sehän voi olla vaikka joku vierasperäinen laji tai mitä lienee. Tutkijat olivat tehneet jymylöydön, mutta seuraavaksi pitäisi päästä kuuhun. Hei, katsokaa, Eikka tulee.
Tiedättekö mitä? Nyt kuusta tuli jälleen signaali. Siellä on jotain ja se liikkuu. Niinkö? Meidän on nopeasti lähetettävä astronautit sinne. Selvä. Lähetän robotin hakemaan Onnin. Pyydä astronautit nopeasti tänne. Automaattinen avaruusrobotti oli lähetetty Onnin talolle. Mikä kumman härveli tuo on? Onni, tule katsomaan tätä. Matka kuuhun saattaisi kohta alkaa, mutta kuinka se onnistuisi? Se selviää seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit videoni. Moi moi!